Takun ja Tunin logot. Keski-ikäinen mies valkoisessa paidassa astuu kuvaan ja istuu alas. Nimeni on Santtu Salminen. Olen eläkeläinen. Yksityisyrittäjä, ICT-kouluttaja, teatteriohjaaja ja näyttelijä. Santtu istuu tietokoneella toimistossa. Käytän digipalveluita siinä missä muutkin. Sosiaalista mediaa, tiedonhakua ja YouTubea. Saavutettava idea on yhdenvertaistaminen. Juridisella tasolla asiat ovat jo kunnossa, mutta varsinkin Suomessa palveluiden saavutettavuus on vielä puutteellista. Kuvan tulee aikajana palvelukehityksestä. Kaikissa palveluissa ei huomioida saavutettavuutta, ja nekin, jotka huomioivat, miettivät asiaa vasta kehitystyön lopussa. Tästä seuraa turhaa kustannusten kasvua sekä heikko lopputulos. Grafiikka erityispalveluita tarvitsevista suhteessa Suomen väkilukuun. Edunvalvontajärjestöjen mukaan Suomessa on noin 1 250 000 jonkinlaisen erityispalvelun tarvitsevaa kansalaista. Tässä piilee potentiaali, joka ehdottomasti kannattaa ottaa huomioon jo kehitystyön alussa. Santtu poistuu toimistolta ja käyttää bussiaikataulua. Joskus kuulee, että saavutettavuutta ei haluta ajatella. Bussi. Ikään kuin muutokset palvelusuunnittelussa rajaisivat asiakkaita pois. Tästähän ei tietenkään ole kyse, vaan tämä nimenomaan laajentaa asiakaskuntaa. Kun kaikki tämä ottaa huomioon, jokaisen toimitusjohtajasta opiskelija kannattaa ottaa selvää, kuinka voi oppia lisää saavutettavuudesta. Teksti. Lisätietoja saavutettavuusverkkokursseista osoitteessa tuni.fi. Tunin logo.